No niin. Morjesta. Palometti oli siinä koottuna. Tuppeis olemaan tuo ensipöräytyksen aika. Nyt kun mulla on se jousi tonne vaihdettu ton säätimeen, ja sieltä pumpusi sieltä hiukan sitä yhtä ruuvia. Se on eri asennus. Se on vähän enemmän esijännitystä mitä aikaisemmin. Se oli yllättävän löysällä, mikä myös aiheuttaa mahdollisesti sitä pumputusta. Niin mun piti täällä on täällä. Näkyy tietysti huonot näin kaukaa. Mä voisin zoomat hiukan lähemmäs tässä vaiheessa vielä. Niin, tässä pumpun kyljessähän on tää ryntäyskierrosta säätöruuvi. Siinä oli muovilommi tuolla, se nyt lähti rikkomaan pois, mutta tällä puolella oli semmonen metallinen plommi, mikä vielä estää sen maksimikierrosten lisäämisen. Tää ylhäällä tämä tyhjäkäyntiruuvi, se on nyt ainakin 5 mm löysää, näkyy siis aikaisemmissa videoissa tämä ruuvi. Ja samoin kuin se alempi 17 mm kannalla oleva tämä mötikkä, tämä on kokonaan irti. Tätä ei tarvitse tässä kohtaa olla edes paikallaan. Kun tällä haetaan siihen, kun se tyhjäkäynti on tuolta ylemmästä tyhjäkäyntiruuvista säädetty niin kuin lähelle, niin tolla sitten siihen noin 50 kierros lisää, kun kirjahan sanoo tähän 750 kierrosta tyhjäkäyntikierroksiksi. Eli mun tarvitsisi nyt, kun siellä on noit säätöruuvit täysin löysällä auki, niin koittaa käsikaasun kanssa hakkea se sinne, sanotaan nyt vaikka joku 650, sillä että se käy. Ja sitten tyhjäkäyntiruuvista sinne pyöreästi 700 kierrokseen. Ja sen jälkeen tuolla alemmalla ruuvilla siihen se noin 50 kierros lisää, eli siis 750. Mutta tässä nyt ollaan sillä mielenkiintoisen äärellä, että miten se nyt käyttäytyy. Siinä jo aikaisemmin oli sitä enempi vähempi, kun pisti käymään, niin prum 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 jonkun aikaa ennen kuin se käynti tasaan. Mutta tosiaan joo, nyt on niin kuin silleen mielenkiintoinen hetki, mulla on tässä työkalut valmiina. Tämä meisseli tuohon tyhjäkäyntisäätöön ja 20 milli avainta noiden lukkoruuvien säätöön tai niin kuin kiristämiseen, että ensin toinen luki tai sitten toinen vielä varmistaa, että toinen ei pyörähdä ja sitten tätä varten on sitten kaksi kappaletta 17 siellä. Iso meisseli, kun täällä on meisseli kantaa. Mut koitetaan se tosta, millä se lähtee käymään ja miltä se kuulostaa. Tämä on nyt mielenkiintoinen vaihe. Katsotaan.